Jos Donald Trump palaa valkoisen taloon, niin mitä seurauksia sillä on Suomen kannalta? USA äänestää uudesta presidentistä vuoden kuluttua ja tästä nyt puumassa entinen ulkoministeri Timo Soini ja USA-asiantuntija, SDPn kansanedustaja Jani Kokko. Tervetuloa. Kiitokset. Timo, kuinka todennäköisenä sinä pidät, että presidentinvaaleissa ensi vuonna nähdään vastakkain Joe Biden ja Donald Trump? Aika todennäköisenä, että, että on kaksi kaksi mahdollisuutta, että heitä ei ole ja Toinen on se, että Trump johonkin näistä syytteistä niin kompastuu tai se hänen ehdokkuutensa käy mahdottomaksi. Ja toinen on se, että Bidenilla lopuksi kunto kestä vuoden päästä. Näyttää siltä, että, Biden, että Trumpilla kunto saattaisi kestää. Että kyllä mä näitä pidän niinä mahdollisuuksina ja, ja sitten se on jotenkin poltettu se kakkosen tie siitä, että että vielä on aikaa, mutta kohta puolen vuoden päästä ei ole siinä, että, että jos ei ole kuka näistä, niin miten se koneisto ja kaikki saadaan se uuden ehdokkaan taakse, kun Trumpillahan varapresidenttiä ei vielä ole ja, ja tota Kamala Harrisin suosio on surkea, niin siinäpä sitä onkin. Kamala Harris, Joe Bidenin varapresidentti. Tuota, Jani, niin, mitäs? Nähdäänkö me, nähdäänkö me Joe Biden ja nähdäänkö me Donald Trump vastakkain kaksin taistelu ensi vuonna? itse odottaisin, että miltä se helmi-tammikuun tilanne, erityisesti New Hampshire ja aiova vaalikokousta ja esivaalien jälkeen näyttäytyy, että mitenkä ne ihmiset, ne republikaanien kannattajat oikeasti sitten ryhtyvät äänestämään, että on kumminkin puoli vuotta kestää se koko esivaaliprosessi, niin siellä voi mitä tahansa tapahtua, ja ehkä nyt mihin vähän tota, Timokin viittasi noihin Trumpin saamiin syytteisiin, niin siellähän on ehkä ne keskeisimmät oikeudenkäyntipäivät on maaliskuulle tällä hetkellä ajoitettu ja silloin on muun muassa supertiistai tulossa, niin onko siellä sitten jo jotain vaikutusta siihen, että uskaltaako sitten republikaanien kenttäväki mm. äänestää sitten Trumpia presidentiksi, kun hänellä on sitten aika iso joukko, osa jopa niin kuin varsinkin vakavia syytteitä, joista erityisesti niin. Georgiassa ne vaikuttaa, että ne voisi mennä jopa varsin maafasti lävitse. Niin, Trumpia vastaan on tosiaankin nostettu 91 syytettä neljässä eri kokonaisuudessa. Siellä on tosiaankin äh, vaalihäirintää ja porotähtiä mm. hiljentämistä ja, ja asiakirjojen piilottelua ja edellisten presidentinvaalien kumoamisyritystä, niin, niin tota, Soini, kuinka vakavia nämä on Trumpin kannalta? No onhan ne vakavia, jos ajattelee niin kuin meikäläistä ajatusmallia täällä Pohjoismaissa, niin Yksikin noista jo tavallaan niin kuin tappaisi sun kampanjan sarvaana, mutta USAssa meininki on toista. Ja, ja Trump on sanonut jo, sanoi silloin aikanaan tosi raflaavasti, että hän voi tuonne kadulle jonkun ampua ja silti hänet valitaan. Ja, ja, mutta tästä niin kuin, tässä niin kuin fakta ja fiktio Amerikassa sekoittuu, että kun se on tämmöinen oikeudenkäyntien maa ja oikeudenkäyntidraamaa tulee – tulee sekä livenä että väritettynä, että, että Hollywood-hommasta, niin jotenkin tuntuu, että ihmiset ei välttämättä tajua näiden asioiden vakavuutta. No sitten oikeus on myös poliittista. Eli tota, mehän ollaan totuttu täällä, että meillä on riippumaton syyttäjälaitos ja muu, niin, niin usein myös nämä syyttäjät ja muut, niin ne menee vaalien kautta, ne valitaan vaaleissa jonkun porukan toimesta ja se väistämättä niin näkyy. Trump on tehty, tehnyt, oikeudenkäynnistä tämmöisen niin kuin ja hän uhkuu siellä niin itseluottamusta. Niin tuota, voiko nämä sitten jopa niin kuin pönkittää hänen suosiotaan? No kyllä siellä varmasti hänen ydinkannattajakunnassaan, niin hän näkee tämän ajojahtina ja noita vainona entistä presidenttiä kohtaan ja siinä samana jatkumona, mikä on alkanut jo oikeastaan hänen presidenttikaudellaan ja sen jälkeenkin jatkunut, niin varmasti heille se on vaan niin kuin nostatusta entisestään tukea häntä vahvemmin. Mutta tavallaan ehkä se tavallinen joukko amerikkalaisia, ne liikkuvat äänestäjät, jotka sitten pohtii, että kumpaan ne tulevat äänestämään, jos siellä on Biden ja Trump, niin heillehän tämä ei ole mikään niin kuin mieluisa tilanne. Että tässä voi hyvinkin todennäköistä olla, että tietyssä mielessä tämmöinen 2016 vuoden vaalien uusintatilanne, että on kaksi täysin epäsuosittua ehdokasta, ja nyt sitten yritetään äänestäjät pohtia, että kumpi on vähemmän inhottavampi, ärsyttävämpi, että sitä kautta sitten äänestetään, että ei niinkään ehkä sen toisen ehdokkaan puolesta, vaan sitä toista ehdokasta vastaan. Aivan. Tuleeko Trumpista Yhdysvaltain seuraava presidentti? No äänestäjät päättää. Mikä sun veikkaus on? No kyllä se siinä 50 on, että jos ajattelee, että pitikö vuonna 2016 tulla, niin ei pitänyt sittenkään tulla. Hillary Clinton sai kolme miljoonaa ääntä enemmän, mutta tämä vaali, järjestelmä niin kun oikeastaan aiheuttaa sen, että siellä on 5-6 osavaltio, jossa tämä peli ikään kuin ratkeaa. Oklahoma saisit... menee aina republikaaneille ja Kalifornia aina demokraateille. Se, se, ratkeaa aika kapella sektorilla. jos saisit miljoona dollaria, että veikkaisit oikein, niin ketä veikkaisit? Kuka on Yhdysvaltain seuraava presidentti? No kyllä mä nyt sen verran republikaani on, että, että tota veikkaisin, että jos nämä kaksi on vastakkain, niin Trump, mutta jos demokraateilla on joku toinen tolkullinen ehdokas, niin, niin sitten se voittaisi kyllä. Niin, Trump voittaa Biden. Siltä se näyttää, niin. jos pääsee ehdokkaaksi asti. Niin, siis CNN-kalupin mukaan Trumpin kannatus on tällä hetkellä 49 prosenttia Bidenin. 45, jos he olisivat vastakkain. Ja tämmöisiä samoja tuloksia on tullut muistakin kallupeista, muun muassa New York Times. Niin, niin kyse ei ole niinkään siitä, että, että niin demokraatit olisi jotenkin epäsuosittuja, vaan Biden. Ja niin miten sä tulkitset? Mm, no kyllähän tietysti Yhdysvalloissahan se kyllä aika hyvin, ne puolueetkin kyllä henkilöityy siihen keskeiseen henkilöön. Presidentti on myös tietyssä mielessä sen puolueen, puolueenjohtaja, niin Totta kai se heijastuu, Sitten sehän näkee yleensä välivaaleissakin, että jos presidentti on epäsuosittu, niin yleensä se presidentin puolue kyykkää riippumatta, niin kuin ketä, siellä on. ketä siellä on ehdokkaina. Sikäli ehkä niin kuin tuo Bidenin tilanne tällä hetkellä, niin se, että jos Yhdysvaltojen presidentillä on noin 40 prosentin kannatus tässä vaiheessa vaalikautta, niin sitä voidaan pitää ihan hyvänä tuloksena. Että Yhdysvalloissa harvoin on presidentti saadun niin yli 50 prosentin suosiolukuja muuta kuin erittäin poikkeuksellisessa tilanteissa. Se ehkä tuossa, että ketkä siellä on sitten siinä loppukahinoissa, että kenenkä puolesta pitäisi löydä vetoa, niin kyllä se edelleen niin kun itse laittaisi se vaakakupi enemmän sinne Bidenin suuntaan kuin Trumpi, jos he kaksi ovat nimenomaisesti ehdokkaina, koska sitä Trumpia pidetään huomattavasti epäluotettavampana ja epävakaampana johtajana, mistä on jo näyttöä se neljän vuoden koko presidenttikausi. Sitten jos republikaanit nyt älyäisi laittaa sinne kenet tahansa muun ehdokkaaksi kuin Trumpin, niin sitten Biden olisi erittäin suuressa vaikeuksissa, koska sitten se ehdokas pystyisi esiintymään huomattavasti uudenlaisena energisenä ehdokkaana verrattuna siihen Bidenin. esimerkiksi vaikka entinen yk suurhaattilas Nikki Haley, niin olisi mahdollista tuoda semmoista uudenlaista dynamiikkaa siihen vaalikampanjaan. Mutta se on selvää, että demokraatit ei tule, jos Biden pysyy vaaleihin asti pystyssä, niin he eivät tule laittamaan sinne ketään muuta kuin Bidenin. Mm. Tuosta noista kallupeista näkyy, että siis nuoret ja vähemmistöt ovat niin erityisesti hylkäämässä Bidenin Ne niin perinteisiä äänestäjiä, että nuoret äänestäjät. Ja sitten esimerkiksi mustaihoset ja, ja latinolaiset äänestävät enemmän Trumpia kuin aikaisemmin. Niin mikä siinä Bidenissa ärsyttää? Hänen no, no, suosioon lukunsa ovat kuitenkin laskeneet vahvasti. No, kyllä se varmaan on, on, on se ikä ja jotenkin... Niin kuin hänen aletaan väsymään. Mutta se homma tavallaan ratkee siitä vaaliosallistumista, ketkä menee äänestämään ja, ja ketkä ei. Ja, ja tässä voi olla mobilisaatio-ongelma demokraateilla. Aika vaikea on katsoa, että semmoinen progressiivinen nuorista menisi Trumpia äänestää, mutta hän voi protestoida äänestämällä esimerkiksi Kennedyä, jos, jos tämä tulee, tulee sinne niin kuin Aikanaan tämä Nader-efekti, että tällaiset silppuehdokkaat on sitten vienyt just, että keltä ne vie, ja, ja tässä tapauksessa, jossa Kennedy on, niin se todennäköisesti vie Weiss-Pidenilta. Että tällaiset asiat voi ratkaista. Sitten täytyy katsoa, että mitä porukoita on vielä äänestämättä. Tämä republikaanien kauhukakarastrategi Karl Rowe aikanaan sanoi, että mennään vielä enemmän oikealle, että siellä on vielä semmoinen nukkuva porukka, jonka ne otti, jolla George – W. Bush voitti sen toisen kauden, jota hänen ei ole sillä missään tapauksessa pitänyt voittaa niin kuin kalluppien suhteen. Tämä on tosi niin kuin, vaikea asia, että ketkä äänestää ja, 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 ja tota, mitkä on ne teemat, joiden perusteella sit loppujen lopuksi päätetään, mitä äänestetään. Se ei ole ulkopolitiikka ja Ukrainan sota, vaan ihan muita asioita. Biden on jo 80-vuotias ja hän on kompuroinut usein näissä julkisissa esiintymisissä. Ja, ja tuota, äh, onko se vielä ihan tolkuissa? No, en ole lääkäri, niin vaikea, vaikea, ottaa tuohon kantaa, mutta siis onhan tuohon maailman stressaavin työ, mikä on. on. Että jos katsoo tota valokuvia, mitä Obamasta otettiin, kun hän astui virkaan ja neljä vuoden jälkeen, kun hän pyrki uudelle kaudelle, hän oli täysin Erimies. muuttuneen näköinen kasvoista, että aina kun menet nukkumaan, niin koskaan et tiedä, että soiko keskellä jota puhelia. On pahimmassa tapauksessa viisi minuuttia aikaa päättää, että laukaistaanko ohjukset vai ei. Noin niin ihan siis karrikoidusti, että koko ajan on, työkenttänä on koko maailma, aina on jossain joku kriisi, joka jollain tavalla vaikuttaa Yhdysvaltojen kansalliseen turvallisuuteen, että miten puututaan. Ja sitten nämä lukemattomat sisäpoliittiset ongelmat, taloudelliset ongelmat, niin en yhtään ihmettele, että jos 80-vuotias henkilö, niin on ne näyttää jo siltä, että alkaa jo lievästi sanottuna väsy painamaan. Niin, onko se, mitä me tiedetään hänen kognitiostaan, että no eihän, ihan... me, eihän, me, tiedetä, mutta se muuta kuin, että se tiedetään, että totta kai sitä tarkkaillaan. Ja siinä on tietysti selvät komentoketjut, että jos toimintakyky menee. Mutta sitä tietenkin varjellaan viimeiseen asti, niin kuin aikanaan Trumpin koronatartuntaa. Kyllä sitten lopulta kerrottiin ja kaikki Lopulta kerrotaan ja se tulee vuotojen kautta, jos ei muuten. Mutta kyllä se tämmöinen toimintakyky, se on, se on niin kuin kamala homma, vaikka siihen, siihen varmaan aika moni ryhtyisi, jos pääsisi, koska se on niin mielenkiintoinen. Mutta kun sä joudut niin päättämään valtavasta määrästä asioita niin kuin pienellä ajalla ja joidenkin esittelyistä, niin silloin se esikuntien rooli kasvaa niin kuin isoksi. Ja Trumpihan oli tällainen niin kuin hyvin sähäkkä ja, ja puhu mutta hänellä oli esimerkiksi erittäin hyvä ulkoministeri Mike Pompeo ja erittäin hyvä puolustusministeri Mattis. Niin, niin, mutta sitten taas se muu porukka oli hyvin, hyvin kapea, kun taas demokraateilla yleensä tulee 4000 ihmistä siihen hallintoon ja vuoden päästä se tuottaa se koneisto jo aika hyvin niitä vastauksia sitten presidentille. Itse en usko, että meiltä tavallaan maailman maailmankansalaisilta pimitetään Bidenin terveydestä juurikaan mitään. Että hän, hänet tutkitaan yleensä aina asevoimien lääkäreiden toimista ja heillä on ehkä se asevoimien kautta jo tulee sellainen korkeampi lojaliteetti, että he eivät voi tavallaan pimittää. Mm -hmm. Niitä tuloksia, mitä heillä on, nimenomaan vaikka poliittisin perustein, että sitten he saattaisi syyllistyä jo palvelufrikokseen, niin siinä suhteessa ollaan ehkä tässä Bidenin kognition kannalta niin kuin turvallisella pohjalla. Mutta ei voi kiistää, niin. etteikö näy, että ikä alkaa jo vähän painamaan. Siellä on kaksi, ei se Trumpikaan nuori ole, hän on 77-vuotias, että kaksi tämmöistä vanhaa mm. miestä. Miten, eikö <tos> <tos> ne <tos> Joo, saa <tässä> nuoria? Mulla, <coughs> mullakin on siihen nähdä hyviä aikaa. Jani, on nuori, nuori poika, verrattuna. Kyllä. Miten siellä ei ole niin nuorempia varten otettu? Ja siellä siis republikaanipuolella on Floridan kuvernööri Ron DeSantis. Joka, jonka niin kampanja on nyt taas niin hiipunut. Joo. Ja, ja sitten maltillinen republikaani Nikki Haley, niin voisiko heistä nyt sitten tulla haastaja Trumpille? No, no vois. kyllä mä siinä mielessä kumppaan Jani, toi Nikki Haley olisi hyvin mielenkiintoinen nimi, tämmöinen ikään kuin vanhallinen republikaani, jolla on jo YK-lähettiläs. Kokemusta. Ja jos nyt sitten sitä naista haluttaisiin, yleensähän sitten progressiiviset naiset, niin heille kelpaa vain tietynlainen nainen, ei konservatiivinen nainen, ei Margaret Thatcherkään vieläkään kelpaa kaikille ja näin poispäin. Mutta siinä olisi kyllä mielenkiintoinen kortti, jos, jos mä olisin republikaani ja se Trump osoittautuisi mahdottomaksi, niin mä kyllä satsaisin, satsaisin häneen, koska hänellä on myös tämmöinen aika lailla niin reikanilainen talousnäkemys ja se on usein siellä sanotaan, että it's että se talous ja, ja työpaikat ja muut tällaiset vaikuttaa, mutta sitten olisiko Trump sitten sen verran kuitenkin niin kuin tolkuissaan, että varapresidenttinäkään se heili ei olisi huono idea. Mm. Miltä se näyttää se republikaanien tilanne ja minkä takia Ronde Santis ei ole saanut sitä kampanjaansa nyt sitten nousu? vaikuttaa nyt vähän siltä, että kun hän nyt on tuntunut lukkiutuvan tähän kulttuurisotamentaliteettiin ja tietyssä mielessä tähän Vogue-ideologiaan, joka nyt ei... woke okay, joo, kyllä niin ikävä kyllä se ei niitä tavallisia äänestäjiä, joita kiinnostaa muun mm. muassa koulutus ja verot, niin heitä ei nyt sinällään se laajemmassa mittakaavassa kiinnosta. Ja tämä on itse näissä sekä viime vuoden välivaaleissa että muun mm. muassa vuoden 2021 off-year elections, mitkä järjestettiin muun muassa silloin Virginiassa, missä nyt tiistaina tappi on kärsinyt, kuvernööri äh, Glenn Jankin tuli valituksi ja syrjäytti demokraattikuvernööri, niin hän nimenomaan voitti sillä, että hän puhui esikaupunkialueiden tavallisille lapsiperheille, nimenomaan koulutuksesta ja verotuksesta ei niinkään mennyt tähän äh, voke ja tällaiseen, niin se tuntuu, että tämä kulttuurisodat, niin ne vaan kiinnostaa niitä puolueiden erittäin joko konservatiivisia tai erittäin liberaaleja ydinkannatteja, ja sitten tavallisille äänestäjille sillä ei ole juurikaan Talous merkitystä. Ratkaisee, oma kyllä. kukkaro ratkaisee. Mm. Niin. Miten sitten demokraateilla sinne presidenttikisaan ovat mm. tuota, Bidenin lisäksi ilmoittautuneet minnas, Minnesotalainen, Dean Phillips ja kirjailijapolitiikko Maria Williams on molemmat aika tuntemattomia. Joo, ei tämä mm. tilannehan aktualisoitus vasta sitten, jos, jos niin kuin Biden ei pysty olemaan ehdokkaana, että ei nyt tavallaan sellaisen henkilön, joka pelaa vähän pitempää peliä, niin se olisi tässä tilanteessa aika paha epälojallisuuden osoitus lähteä liikkeelle liian aikaisin. Mutta moni varmaan miettii sen asian valmiiksi, että jos käy niin, että Biden ei ole toimintakykyinen vaaleissa, niin mä en usko, että se ehdokas on sitten Kamala Harris, se on joku muu. Mm. No ehkä, no itse niin kuin näkisin, että muun muassa Kalifornian kuvernööri Gavin News, joka tässä pari viikkoa sitten vieraili muun muassa Israelissa ja jatkoi sieltä Kiinaa ja tapasi itse asiassa Kiinan presidentin ja esiintyi hyvinkin presidentillisesti, niin hän olisi, hän olisi varsin nuori ehdokas, vasta päälle 50-vuotias. Hänellä olisi ison osavaltion kokemusta, ehkä tietyssä mielessä vähän tämmöistä Bill Clintonin tyyppistä keskusta vasemmistolaista. Politiikkaa, niin hän olisi niin hyvin potentiaalinen presidenttiehdokas. Ja jos Biden olisi nyt toiminut viisaasti, että jäänyt vain yhden kauden presidentiksi, itse sanoinkin, kun hänet valittiin, että hän voi jäädä historiaan suurena yhden kauden presidenttinä tai keskinkertaisena kahden kauden presidenttinä, jos hän edes saa toista kautta, niin silloin tässä on ollut neljä vuotta aikaa demokraatiolla etsiä se uusi, uusi soihdunkante ja viemään niin kuin puoluetta eteenpäin, että kyllä tässä on aikamoinen riski tietyssä mielessä otetaan ja se on Yhdysvaltain historiassa on nähty että yleensä jos istuva presidentti haluaa toiselle kaudelle ja puolueesta nousee joku haastaja niin aina se istuva presidentti on valittu ehdokkaaksi mutta hän on sitten järjestelmällisesti hävinnyt sitten niissä marraskuun vaaleissa mm. Bush vanhempi hävis, Carter hävis, Ford hävis niin Tavallaan niin kuin myöskään siellä demokraattileirissä ei oikein haluta aiheuttaa sellaista tilannetta, koska uskottavia haastajia olisi, mutta taas he eivät voisi kumminkaan Bidenia voittaa esivaaleissa, mutta heikentäisivät sitä kenttää ja samalla presidentin uskottavuutta. Ehkä tämä epälojaalisuus, mihin Timo viittasi, niin on semmoinen, mitä ei haluta korostaa nyt tässä tilanteessa. Mm. Joo. Entä sitten Robert F. Kennedy, John F. Kennedyn veljenpoika, poika, joka on nyt sitten ilmoittautunut vaaleihin presidenttiehdokkaaksi ja haluaa, haluaa, tuota, lähteä siis puolueiden ulkopuolelta? Joo, hän on vähän hämmästyttävä hahmo, että hänellä on näitä aika erikoisia käsityksiä rokotuksista ja monesta muusta, mutta ne kallup lukemat ällistyttäviä. Jopa pa parikymmentä prosenttia saattaa hipoa. Mikä se, selittää? Se, kyllä se selittää tämä suuri tyytymättömyys tähän kahteen kahteen vanhaan, vanhaan puolueeseen, että mm. et valitse nyt noista sitten, ja, ja tota, se on varmaan se keskeinen eh, tekijä. Aikanaan Perothan taisi ottaa peräti 18 prosenttiyksikköä, ja, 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 mutta mut se, se logiikka ohjaa niin voimakkaasti, ja sitten tässä kun tulee, mikä meiltä jää pimentoon, niin siellä käydään sitten kuitenkin taas nämä edustajahuonevaalit, ja tietyt osat taas senaattoreista samaan aikaan niin silläkin on merkitystä, että, että äänestääkö ihminen niissä vaaleissa sitten jotain toista ja presidentinvaaleista toista ehdokasta. Että siellä menee risti ja sitten on aina tämä gerrymandering, tämä vaalipiirien muokkaus, joka ei nyt vaikuta tavallaan presidentinvaaleissa niinkään, mutta, mutta aiheuttaa siellä paikallisesti kaikkia. Silloin kun marginaalit on pienet, etenkin näissä, näissä tota vaankieliosavaltioissa, niin kyllä tämä on vähän lotolta Joskus vaikuttaa, mutta kyllähän se tuntuu aika oudolta, että 350 miljoonaa ihmistä ja valinnanvara on tässä. No näin. <laughs> kyllä. Israel tietysti länsirannalla soditaan ja Israel siellä pommittaa kaasaa tällä hetkellä. Miten tämä vaikuttaa näihin asetelmiin? No ei se... Ei se, se Yhdysvallat on siis Israelin tukija. Yhdysvalloissa se nyt ei se Israelin tai Yhdysvaltojen tuki Israelille kyllä on niin vahva, riippumatta kuka siellä valkossa talossa on ja mikä puolue, että... Johan se on nyt nähty, että miten Bidenin hallinto on seisonut niin kuin Israelin takana, vaikka kansainväliseltä yhteisöltä tulee painetta muun muassa sen humanitaarisen tulitauon aikaansaamiseksi ja käytäviä avaamiseksi. Mutta en, en usko, että se Israelin tämä konflikti niin kuin tulee enää näkymään sitten niissä marraskuun vaaleista. Sinne on kumminkin niin pitkä aika ja uskon, että Israel kyllä kykenee tämän ongelman ratkaisemaan jo ennen. Ennen sitä niin Yhdysvaltain tota, presidentinvaaleja. Toki onhan Israel on osannut kyllä, tai tavallaan Israel on nähnyt kyllä välillä aina huolia, kun valta Washingtonissa on vaihtunut, että kyllähän muun muassa silloin kun Obama voitti 2008 vaalit, niin silloinhan Israel kiihdytti sotatoimia tota, Palestinalaisalueelle ja terroristijärjestöjen kitkemiseksi nimenomaan siitä syystä, koska he eivät aivan täysin luottaneet siihen, että mikä sitten tammikuussa valtaa astuvan presidentin näkökulma siihen Israel tukeen on, että onko se edelleen yhtä vahva kuin mitä se oli George W. Bushin kaudella, että Israelilla oli tavallaan melkein avoin valtakirja tehdä mitä tahansa. Niin tietysti siellä on niin näkynyt aikaisemmin, että on vähän tämmöistä niin tarkkailtu, että miten se tilanne siellä Washingtonissa muuttuu. Jos Soini, entinen ulkoministeri, onko se Suomen kannalta haitallinen asia, jos Donald Trumpista tulee presidentti? No ei se välttämättä ole, että kyll, kyllähän sitä silloin, mä muistan kyllä 2016 EUn ensimmäisen ulkoministerikokouksen, kun Trump oli juuri valittu, niin ei siellä hilpeellä tuulella tai olla kuin Unkarin Siharto ja, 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 Britannian Johnson ja minä ehkä sitten kolmantena sillä, että tällaista on demokratia. Niin kyllä, mutta kyllä sitten kun katsotaan sen retoriikan taakse, niin kyllähän Trumpin aikana itse asiassa Euroopan puolustusta vahvistettiin, joukkoja tuli Eurooppaan eikä se rahoituskaan. Ja se Trumpin kova retoriikka, että maksakaa tai käy huonosti, niin aiheutui siitä, että, tai sai aikaan sen, että Saksat ja monet muut rupesivat lisää maksuosuuttaan. Että kyllähän se eurooppalaisten tehtävä on hoitaa siis se 2 prosenttiyksikköä bruttokansantuotteesta, mikä vaadittavaa on. Mutta kyllä se retorisesti on vaativaa, että eihän suomalaisen ajatusmalliin mitenkään voi mennä, että presidentti käyttäytyy tuolla tavalla. Niin, miten se sitten vaikuttaa turvallisuuteen, jos Trumpista tulee presidentti? Maailman tilanne on, mikä on siellä Ukrainassa, Venäjä soti ja länsirannalla on sota ja, ja tilanne on tämä. Ja hän tunnetusti suhtautuu NATOon aika kriittisesti. No ehkä tässä NATO-keskustelussa näkyy se, mikä oikeastaan vaivasi koko Trumpin presidentti kautta, että todellisuus ja puheet on niin kuin aivan ristiriidassa keskenään. Että se juuri nimenomaan se, että Yhdysvallat lisäsi panostuksia Eurooppaan, vaikka Trump sanoi mitä tahansa. Toisaalta se hänen linjansa ei, ei periaatteellisella tasolla eronnut juurikaan muun muassa Obaman ja Bussin politiikasta suhteessa Eurooppaan, hänen retoriikkansa ainoastaan oli kärkevämpää. Muun muassa siihen, että miten liittolaisilta vaaditaan sen kahden prosentin maksuosuuden täyttämistä. Ja ehkä se kärkevä retoriikka todellakin johti siihen, että sitten siellä alettiin, ryhdyttiin panostamaan. Ehkä se, en itse usko, että niin kuin tavallaan Naton yhtenäisyydelle ja sille sitoumukselle, mikä Yhdysvallat on antanut Euroopan liittolaisille, että se muuttuisi Trumpin aikana, että ainoastaan se Ukrainan tukeminen, että kuinka vahvasti Yhdysvallat on siihen sitoutunut. Nythän on jo nähty, että siellä kansalaismielipide, niin sota on kestänyt jo pitkään, miljardeja dollareita suunnattu sinne. Tulevaisuus on epävarma, kuinka paljon tarvitaan lisäpanostuksia sitten suhteutettuna siihen tavallisten amerikkalaisten lompakkoon, niin se voi olla yksi semmoinen, mikä alkaa käynnistää sitä keskustelua, että kuinka pitkään sitä tukea jatketaan. Ainakin tällä hetkellä siellä kongressissa, niin sekä edustajahuoneessa että senaatissa on kyllä republikaaneilta niin kuin vahva he, heistä niin kuin vahva enemmistö on sen kannalla, että sitä tukea pitää jatkaa, koska he näkevät, että se linkittyy siihen Yhdysvaltojen globaaliin valta-asemaan, niiden arvojen puolesta käytävään taisteluun, vieläpä niin kuin tämmöistä perinteistä vihollista vastaan, joka niin kuin 40 vuoden ajan niin uhkasiksi sekä Yhdysvaltojen että läntisen Euroopan maiden turvallisuutta. Niin tässä on ehkä tämmöinen kehystetty tarina sille, miksi Yhdysvaltojen pitää Ukrainaa tukea, mutta se on ehkä nähdäkseni semmoinen Oikeastaan ainoa asia Euroopassa, mihin saattaa tulla muutoksia, että ne panostukset vähenevät, mikä taas sitten antaa vastuuta tai siirtää vastuusta enemmän niin kuin Euroopalle, että oikeasti pitää Ukrainan tukeen panostaa sitten entistä enemmän. Nythän tietysti Risto pentillä Penttilä muun muassa sanoi, että Suomi ja Pohjoismaiden pitäisi miettiä tämmöistä plan B, -tä, jos Trumpista hmm. tulee presidentti ja, ja tuota, että mahdollisesti, että se vaikuttaisiko se sitten esimerkiksi Naton turvatakuisiin. Mitä, mitä mieltä olet? Mä oon kyllä tervehdi ilolla tätä Risto ei J. Niin kuin luovuutta tässä tilanteessa, että meidän täytyisi laajemminkin ja toivon, että presidenttiehdokkaat laajemminkin niin miettisivät, mikä se Suomen rooli on Natossa, mitkä olisi ne omat tavaukset, mitkä on niin kuin Suomen niin kuin painopisteet ja, ja eteenpäin menevä katse, eikä vaan, että me jatkuvasti pelkästään reagoidaan maailmanmuutoksiin. Tietysti tämä Pohjoismaiden viiteryhmä on nyt tärkeä, jos se Ruotsi sinne NATO vi vihdoista viimein saadaan, niin silloin meillä on koko Pohjoismaat samassa ää, hommassa. Mutta tietenkin meille on aivan e, ensiarvoisen tärkeitä suorat suhteet Yhdysvaltoon. Ja kyllä mä oon niin kuin ilomielellä siitä, että kun mä katson nyt, että oman ulkoministerikauden aikana niitä kylvettyjä siemeniä, niin nyt ne tavallaan niin kuin, ne keilat kaatuu oikeaan suuntaan. Mutta meidän täytyy jatkuvasti pitää niin kuin yllä USA mielenkiintoa, ei pelkästään Pohjolaan, vaan myös Eurooppaa. Ja jonain päivänä mä toivon, että nämä kauppa-asiat ja muut tällaiset, jotka on ollut pitkään jäissä, niin niissäkin päästä. Mutta eteenpäin. tarvitaanko me plan Bitä? Aina, aina, tarvitaan, mutta, ja mä uskon, että aina niitä myöskin mietitään, mutta mä ymmärrän, että ne, jotka on sitten ministeriasemissa ja vastaavissa presidenttiasemissa, niin ne joutuu pikkusen pitää sordinoa päällä. Niin. No, niin tietysti jos nyt mielenkiintoista, että Risto ei Penttilältä kuulla, että mikä olisi hänen käsityksensä mukaan nyt sitten se varasuunnitelma, mitä koht, mikä pitäisi niinku tavallaan luoda. Että, Varmaankin niin pohjoismaiden niin, tiivistyvä äh, yhteistyö. Että niinku tähän NATO-kysymykseen, niin maailmanhistoriasta ei löydy esimerkkiä, että joku maa luopuisi vapaaehtoisesti hegemonia minkä se on saavuttanut. Varsinkin kun tässä <laughs> tapauksessa on saavutettu parin saan tuhannen amerikkalaissotilaan verellä toisessa maailmansodassa, niin se, että jos Euroopassa jotain NATO-maata kohtaan tapahtuu, jotta jotain sellaista, mikä tavallaan edellyttäisi, että artikla, pahimmassa tapauksessa artikla 5 aktivoidaan ja Yhdysvallat, Yhdysvaltojen täytyisi puuttua, ja he eivät siihen puuttuisi, niin se ei pelkästään romuttaisi NATOa, vaan se romuttaisi kaikki Yhdysvaltojen tekemät sitoumukset. Taivan, Etelä-Korea, Japani, Filippiinit, yksikään maailmanmaa ei enää voisi luottaa siihen, että kun Yhdysvallat on antanut lupauksen ja sitoumuksen, oli se sitten paperilla tai suullisesti, että se pitäisi, niin tavallaan sitä riskiä niin kuin en näe, että miten Yhdysvallat voisi ottaa, että jos Euroopassa nato kohtaa hyökätään tavalla tai toisella, niin he eivät siihen puuttuisi. Esimerkiksi, että jos Venäjä sulkee Suvalkin käytävän ja Baltian maat eristetään muusta NATOsta, etteikö siihen puututtaisi, että katsottaisiin, että Baltia ei ole näin suuren konfliktin arvoinen, niin sitä en näe, että voisi koskaan tapahtua. Aivan. Joo, USA on uskottavuus ja sitten nämä Natomaiden keskinäiset niin tämmöiset hierarkiajärjestykset voi muuttua. Puolan merkitys on kasvanut etenkin tämän Ukrainan sodan myötä paljon ja, ja, tota, ja tavallaan nämä <coughs> uudet Natomaat, jotka ovat usein ollut myös vanhoja Neuvostoliiton satelliitteja, niin heillä on voimakas intressi ja, ja se näkyy tällaisessa satsauksissa, että Portugali ei nyt kovin aktiivisesti näy nato sitten Turkki on aivan olennainen palanen tässä ja ja, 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 myöskin Naton sisällä ja se Turkin strateginen asema, Hormusin salmi, kaikki siellä, niin se on iso peli ja sitä USA ei päästä luisuun pois. Soini, sanot tähän ihan loppuun hyvin tiiviisti, että mitä sä luulet, että mistä se johtuu, että kun äh, tämmöinen tuore tutkimus tuli, jossa oli vertailtu eri maita, suomalaiset suhtautuu kaikkein kriittisimmin Donald Trumpin valintaan presidentiksi. Tässä oli 21 eri maata valittu. Miksi suomalaiset on niin kriittisiä? Varmaan se käytös on se, että tuota, suomalaiset ei voi sietää huonoa käytöstä ja tuollaista tavallaan öykkäröivää otetta ja se tulee varmasti siitä ja Tietysti täytyy nyt sanoa, että kyllähän tiedotusvälineet niin osaa myös aina jotenkin esittää sen niin, että republikaanit on vähän niin kuin näitä etelän punaniskoja ja sitten, sitten, demokraatit on näitä friendien kaltaisia mukavia liberaaleja kaupunkilaisia. Mistä johtuu? En näin tämän tutkimuksen, en käynyt vielä siihen tausta on perehtyä, että miten se on kerätty, mutta voi olla, että moni suomalainen varmasti ihan aidosti pelkää sitä, johtuen tästä, meillä on Venäjän naapurina, olemme vastikään liittyneet NATOon, jos Trump on presidentti, niin mitenkä ne nyt, kun äsken keskusteltiin niistä turvatakuista ja sitoumuksista, niin voi siellä oikeasti olla sitäkin, että ihmiset ovat vaan epävarmoja ja pelokkaita häntä kohtaan, että mitä se mies keksii, jos hän on valkossa talossa. Mm. Kyllähän se varmaan mietityttää no. yhtä, jos <laughs> Hei, Kiitos oikein paljon kiitos. haastattelusta, herrat, kiitos. ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikolla. Moikka!